Haitainen! Päivää! Onko paperit kunnossa? On, mutta... Saatanan kuuma. Helvetin vaikea pitää nestetasapaino kurissa. Eikö me hoideta tämä ihan kahteen miehen? Jussi, et mene mihinkään. Se on mun henkivartija. Se ei kuule näe eikä ymmärrä yhtään mitään, joten mennään asiaan. Niin. Nämä sun asuinkiinteistön arvohan ei riitä panttaussitoumuksen minimivaatimusta. Tässä nyt noi paskapuheet siksi. Mitä niitä kertaa, kun tää asia on kerran miesten kesken puhelimessa sovittu. Joo. Laita tähän käteen kynän, niin mä allekirjoitan kaikki, mitä tää saatanan sirkus vaatii. Sä et saa tänään pankista ulos enempää kuin 200 000 euroa. Pitääkö pankissa on rahaa vai? Varmaan ymmärrät, että tänä päivänä tollaisten summien nostaminen käteisenä ei ole mitenkään jokapäiväinen tapahtuma. Milloin mä saan loput 300? Huomenna, ylihuomenna. Ylihuomenna? Niin. Ja silloin sä saat sovitun loppupanttauksen, reilu peli vai? Mielelläni... Mitäs tässä toistimme aikaa enempää tuulaamaan kiireiset miehet? Niinpä. Sillä lailla. Sun kapale. Kiitos. Näkemiin!